Mutta tämähän on uskomaton näky. Oli niin vaikea löytää pikkuhousuja pimeässä. Se on unelmakenkä. Meidän on ryhdyttävä. Niin, sano. Olettehan sitten varmasti mukana. Kyllä, vaikka kuolema tulisi. Meidän on ryhdyttävä naimalakkoon! Pidätä tuo nainen ja ruoski hänet! Me istutaan kotona laitettuina niin ohuissa puvuissa, että kaikki näkyy karvat siististi leikattuina. Niin niillä nousee heti ja niiden olisi pakko. Mutta me ei anneta. Kieltäydytään. Ne solivat rauhan hyvin nopeasti. Se on varma. Mutta sittenhän se on pieni, kun sitä niin pitää vatkata. Älä viitsi muistella ikäviä asioita. No nouseehan se nyt vielä sentään. Nousee mikä nousee. Suoraan sanottuna, meitä naitattaa. Zeus kaikki valtias! Ei naisen naista. Mutta kun pääskyt kaikki lentävät yhteen paikkaan, pippelirastaita pakoon, ja pysyttelevät visusti kalustamatta, niin onnettomuudet on loppu, ja ukkosen herra Zeus kääntää osat niin, että se, mikä on alla, tulee päälle. Me saadaan sitten olla päällä. Enemmän multa keksi, kyllä kelpaa seksi, turha tässä leikitään. Mulla tekee mieli, sulla tekee mieli, siitä ei pääse mihinkään. Mutta täytyyhän sitä ainakin patja olla. Patja! En minä ainakaan kaipaa. Onhan se nyt minulla ihan paljalla vaan. No paljalla! Mutta kuka käski työntää käden mehiläistä? Mut se on, eikö tämä nyt ole jo hävyttömyyden huippu? Ei oo, ei tuu. Taisi olla kun seisomaan pani.